Isännöintikeskus, isännöinnin kotimainen ammattilainen. Isännöinti on tänä päivänä moniosaamista. Edellytyksenä on talouden, lainsäädännön, rakennustekniikan ja ennen kaikkea ihmisten asumistarpeiden vaatimuksien hallinta. Lainsäädännön ja rakennustekniikan vaatimukset ovat viime vuosina muuttuneet rajusti. Isännöintikeskuksen isännöitsijäkunnan ohjauksessa päätökset toteutuvat oikein, juridisesti pätevästi ja ajallaan, kun kutakin tehtävää hoitaa tehtäväänsä koulutettu kiinteistöhallinnon ammattilainen. Kodin arvon turvaaminen ja rakennusten teknisen kunnon säilyttäminen on isännöintikeskuksen toiminnan perusta. Kiinteistöjen kunnosta ja osakkaiden remonttien tarkastuksista vastaavat rakennusinsinöörimme, jolloin korjaukset pääsevät kiinteistövakuutuksen piiriin. Isännöintikeskuksessa asukkaiden asioita hoitaa ystävällinen ja osaava kiinteistösihteeristömme. Kirjanpitoyksikkömme henkilökunta on erityisesti kiinteistöjen kirjanpitoon koulutettua ja he hallitsevat myös vaativimmat palvelut. Asiakkaamme saavat meiltä vuorokauden ajasta riippumattomat nykyaikaiset sähköiset palvelut. Kaiken kaikkiaan isännöintikeskus on siis asiakkaittensa puolueeton edunvalvoja. Tutustu kotisivuihimme ja ota yhteyttä.